No niin. Arvoisa juhlayleisö, aloitetaan sillä, että Redfordi! Mahtavaa. Tää oli ihan yllätys. Mä en tiennyt, että Jonni on hypännyt gameihin mukaan. Mä oon ollut yhden kerran näiden treeneissä mukaan. Se oli viime torstaina. Okei. Aplodit Jonnille. Joo, se on. Toki jos se lähtee noin helposti, niin kyllä mä silti kannustan treenaamaan enemmänkin ja pitäkää tää rakenne. Onks tää nyt tämmönen pysyvä ratkaisu? Todennäköisesti ainakin näin näkymin. Nää on kyllä mun mielestä ainakin. Toimii. Joo, mä luulen, että se kannattaa kyllä kaksin käsin pitää tästä ratkaisusta kiinni. Tää oli hyvä tuntuu toimivan. Yhdellä treenillä vielä vaikuttavampaa. Mä kirjoitin heti ensimmäisenä. Tehdään taas samalla kuin eilen, että mä annan tämmösen niinku yleiskatsauksen tästä ja sit äijät puhuu ja mennään muutama ehkä yksityiskohtaan sit niinku lopussa vielä. Mut noin niinku ensimmäisenä mä kirjoitin isolla, mä näin, koska se oli viimeksi kun te olitte soittamassa, niin olisiko sit muutama kuukausi aikaa? Niin valtava level up, niinku ihan niinku käsin kosketeltava level up. Se oli kaikilla tasoilla erinomaista. Sitten kirjoitetaan, että Ellillä on aina show käynnissä ja se on erinomainen juttu. Maailma tarvitsee enemmän show-henkisiä rumpaleita. Kirjoitin myös tänne, että te edustatte tätä uutta sukupolvea. Te olette niitä nuorempia, jotka meillä tuolla on nyt käynyt treeniksillä ja näin. Niin uuden sukupolven suosikki rumpali niin on kyllä selkeästi Elli. Aplodit. On eleviä, on katsia ja on kauhea meininki. Erinomaista. Oli Nastasen eka biisi, oli kiva, että teillä oli omaa musaa myös. Se oli todella siistiä, tommoista Kill 'Em All-aikaista, aikamoista rähinää. Toimi, kosketti, oli hyvä. Mahtavaa. Mun mielestä ei tän enempää tähän tarvitse sanoa, että homma on mennyt ihan hulluna eteenpäin ja jään seuraamaan mielenkiinnolla, että mihin tää menee. Mennään sitten vähän sellaisiin muutamiin yksityiskohtiin, mutta näin niinku lähtökohtaisena puheenvuorona mulla oli tämä tässä. Mites Mikko? No joo, tää oli tietenkin hyvä info, että Jonni on ollut vain yksissä treeneissä ennen keikkaa, niin ei nyt ehkä voi puuttuakaan sit hirveästi mihinkään detaljeihin vielä, mutta se mikä tietenkin tuolta, jos ajatellaan, että ollaan keikalla ja itse muusikkona, niin se energia lavalta kun soittaa, niin se on tosi tärkeää, että se ei jää pyörimään tänne lavalle, ette niinku soita niinku toisillenne, vaan se energia on niinku ulospäin lauteelta yleisöön. Ja se oli teillä niinku tosi hyvää. Että teillä oli selkeä semmoinen tietynlainen niinku energeettinen niinku halu tavoittaa yleisö. Ja se on niinku erinomainen juttu. Siis siitä tuli heti hyvä fiilis. Että ei ainoastaan Elli, vaan myös niinku Jonni ja Maisa ja Allu, kaikki niinku teillä on semmoinen hyvä niinku ulospäin suuntautunut asenne ja se toimii hienosti. Ja tosiaan mä oon sen verran vanha, että mä olin samassa koulussa kuin Suomen speed metal Toivo Stone silloin aikoinaan, eli samassa lukiossa, jotka oli siis tällaisia Metallican, just alkuajan Metallican tavallaan kasvatteja, ja siitä tulikin sitten Suomen kovin bändi, ja sieltä muun muassa Roope Latvala meni sitten Bodomeihin, jota tämä vikabiisi oli Bodomeita, ja mulle tuli Allusta semmonen fiilis, että sä oot aivan Roope Latvala niinku. Just samanlainen niinku, tosi nöyrätuntuinen kaveri, joka vaan toimittaa sille ihan helvetin hyvin koko ajan. Ja tuli tosi hyvä fiilis, kun katsoi, kun sä vedit. Ja teidän yhteissoitto on tosi hyvää. Jonni, loistava keulakuva. Pidä toi. Kiitos. Ja välillä tuntuu, että Maisa on vähän väärässä lokerossa. Musta Allut tuli sanoakin, että hei, tää menee täältä. Eiks tullut yhdessä biisissä? Joo, se voi olla. En kuunnellut. Mutta se ei haitannut ollenkaan, siitä ei mennyt pasmat sekaisin eikä mitään. Mutta niinku, tosi hyvä. Ja sitten viimeinen juttu, mitä mä sanoin ennen kuin Ilari ottaa puheenvuoron, on se, että mun mielestä oli tosi hyvä kombo, että soititte 2 omaa biisiä ja sitten soititte tuon Bodomin biisin. Koska nyt kun te teette lisää biisejä ja kimpassa biisejä toivottavasti tällä kombolla,
Niin siellä oli paljon sellaisia asioita siinä Bodomin biisissä, mistä te voitte ottaa vähän sellaisia ohjenuoria siihen omaan tekemiseen. Eli siellä oli kitaroissa melodisuutta ja sitten siellä oli niitä sellaisia taukoja, eli niitä sellaisia dynaamisia juttuja, mitkä niinku toimi tosi hyvin siinä Bodomin biisissä teidän soittamina. Niin se on hyvä, jos te otatte sieltä vähän sellaista tietyllä tavalla siihen omaan tekemiseen. Se mikä puuttuu ehkä niistä kahdesta biisistä oli semmoinen tietynlainen niin kuin happi ja semmoinen dynaamisuus, mikä taas toisi voimaa niihin voimakkaisiin kohtiin. Et ottakaa sieltä vähän niin kuin sellaisia muutamia juttuja tavallaan noilta teidän esikuvilta, mitkä on heillä toiminut ja miksi te olette ne biisit valinnut, mitä te haluatte soittaa. Niin ottakaa sieltä jotain juttuja me teidän omaan tekemiseen, niin tosta tulee niin kuin ihan superhyvä. Kiitos tosi paljon. Joo, ja meillä siis niin kuin ihan ehdottomasti tämä meidän niin kuin koko biisintekoprosessi, mikä meillä tähän asti on ollut niin kuin ehkä se, mitä me ollaan eniten tehty, niin se alkaa jollakin konseptilla, että me aloitetaan jostakin ajatuksesta, että minkälainen tämä biisin niin kuin tunnelma voisi olla enemmänkin, ja sitten siitä ruvetaan rakentamaan sitä itse biisiä, että niin kuin se vaikutelma on siinä mielessä niin kuin tosi tärkeä ihan niin kuin heti kun ruvetaan kirjoittaa jotakin biisiä, että niin kuin otetaanko me niinku Bodomista vai Metallicasta vai jotakin tällaista. Joo. Mutta sitten esimerkiksi siinä ekas biisissä, niin siinä oli osissa oli tempovaihteluita, kaikkea tällaista hyvin kunnianhimoista niinku meininkiä, mikä on tosi hyvä, että pitäkää siitä kiinni. Että niinku, kyllä se niinku, loppupeleissä sit se taide muotoutuu kuitenkin tekijänsä näköiseksi, vaikka niitä esikuvia kunnioittaisikin ja ottaisi sieltä niitä ideoita. Et sehän on vaan semmonen niinku ideapankki, mistä voi ottaa, että hei, toi on niinku, tuo on makea juttu, että tehdään se tähän meidän biisiin niin tälleen vähän eri tavalla, esimerkiksi. Pakko kysyä ennen kuin Ilari vielä ottaa, mikä oli tämän ekan biisin sit se konsepti, mikä oli se ajatus, mistä se lähti, miltä se piti kuulostaa? Isoin inspiraatio biisille oli Metallican Hit the Lights. Ajatus oli vaan niin kuin tehdä biisi, joka sillatti saman tien on ihan in your face, että niin kuin päivää me ollaan Redford ja me soitetaan todella raskasta musiikkia ja todella nopeasti. Joo, eli se Kill 'Em All, mä näin sun ilmeestä vaan silloin, kun mä sanoin siitä Kill 'Em Allista, niin ei se sitten mennyt kovin hukkaan. Hyvä. Juu, kiitoksia vaan meikäläisenkin puolesta. Mä ensin ilahduin suuresti tästä, että teillä on noin yhtenäiset pelipaidat. Niin siinä heti sellainen joukkue meillä. Ja niin muutenkin te olitte mun mielestä tosi hyvä joukkue kaikin puolin. Sanotaan, että jos jälki on tämän kuuloista niin yksien treenien jälkeen niin tällä kokoonpanolla, niin treenatkaa nyt vaikka 10 kertaa alkuun ja mitä se sitten onkaan. Ja tää on mutta kysymys kuuluu siis, minkä verran teillä on omia biisejä? 2. 3 tekee Joo. Mä tossa eiliseltä varmaan muistattekin, niin heitin tän 10 biisin haasteen. Niin se voisi olla aika semmonen, ei se nyt oikeasti tarvitse olla se 10, mutta siis... Joo, ehdottomasti. Se on ihan hyvä. 10 on sanottu. Niin per kuukausi 1 biisi. Kuulostaako toteutuskelpoiselta unelmalta? Koska tämä mitä Mikko sanoi, niin se oli koska mä ihailin että te soititte kun tämmöisen musiikin täytyy jyrätä kuin tankki ja ne tavoitteet mitä te olitte asettanut sille ekalla biisille, nehän toteutui täydellisesti. Se oli oikein hyvä. Mut just tää tavallaan ajatus siitä, että kun te teette nyt seuraavaa kappaletta, niin mä itse asiassa oikeastaan kirjoitin tänne just noin. Mä kirjoitin tänne, mikä erottaa tämän Bodomin biisin teidän omista biiseistä. Ja sit mä laitoin tohon semmosia ranskalaisia viivoja. Mutta te voisitte itse tehdä semmoista ajatusleikkiä tavallaan sen suhteen. Mutta mä heitän yhden semmosen tavallaan, että tää energia, yhteissoitto, semmonen jyräävä meininki, se on erittäin jees. Mutta kaiken ei tarvi soida koko ajan. Ja se, että jos te pystytte jossain kohtaa tavallaan, kun teillä on loistava rumpali, niin tavallaan, että se pärjää hetken aikaa ihan omin avuin. Muut voi hetken aikaa huilata ja ruimia jotain iskuja sinne sekaan. Ja silleen tavallaan, että se biisi saa semmoista sisäistä, ei nyt hiljaisuutta, mutta semmoista tavallaan lyhyttä ääntä. Ja sitten taas kaikki moikaamaan ja silleen, että saatte semmosia dynaamisia kappaleita. Niin silleen ehkä, ja jos te teette hiukan semmoista matematiikkaa, vaikka sen Bodomin tai jonkun kanssa silleen niin, että katsotte, että mitä ne on oikeasti ujuttanut niihin kappaleisiin. Ja sitten tavallaan mietitte, että ei tarvitse kopioida, mutta otatte sieltä tavallaan sen ytimen tai semmoisen ajatuksen mukaan. Ja sitten se voisi olla semmoinen, yhdistätte sen tuohon teidän
meininkiin ja tähän kokonaisuuteen, niin sit se on aika hyvä. Mutta tää on niinku ilahduttava, ja toinen mikä mua suuresti ilahdutti oli toi Komias, tommonen pedaalilauta, kun on ilmestynyt tänne näin. Niin se yleensä kertoo siitä, että kitarataiteilija on niinku perehtynyt. Se on siistin näköinen ja siinä on kaikki tarvittava. Niin tää lupaa hyvää sillä, niin että pienistä yksityiskohdista rakentuu niinku tavallaan jumaluus asuu yksityiskohdissa. Jotta ne kuntoon, biisit timmiin kuntoon, 10 kasaan tämän vuoden aikana, niin sitten ollaan aika hyvässä kohdassa. Ja pitäkää nuo pelipaidat. Tää oli oikein hyvä. Kiitoksia. Joo, ehdottomasti noihin kaikkiin neuvoihin on helppo takertua ja kannattaa niitä suuren äänen. Se mitä toisin erityisesti esille olisi just se, että kun jos te katsotaan vaikka tämän Bodomin biisejä, niitä rakenteita. Tavallaan niillä on esimerkiksi biiseissä ihan käsittämättömän hyvät rakenteet, eli ei tarvii riffejä suoraan plagioida eikä mitään, mutta niin rakenteet, että miten biisit on. Eli siihen sisältyy kaikki nämä just, mitä tässä puhuttiin, mutta se on helppo tavallaan ajatella, että kun sellainen, tämän tyyppinen musiikki ei ole sitä A, B, C, W rakenne, vaan siinä on monimutkaisempia rakenteita ja sitten helposti eksyy sille tielle, jos tekee kaiken näköisiä juttuja sinne. Eli tavallaan vähän yrittää niitä ensin katsoa, niin se olisi loistavaa. Mä just ajattelin, mä en tiedä Jonni, että sä myös tätä huutamishommaa harrastat. Niin onko sä koskaan käynyt missään opastuksessa? En oo mitään tunteja millekään. No niin, okei. Järjestetään, koska jos se tolleen niin lähti, niin tää oli tosi monella tavalla mukava yllätys. Musta oli mukava, kun Allu ja Maisa, kun ne jos kierteli vähän, tai Allu kävi aina vähän tuolla puolella, niin Maisa oli niin kohtelias, että tuossa on sulle tila, ole hyvä sinne vaan eturiviin moshaamaan. Se oli todella sympaattista. Käykö sä Maisa tunneilla? En mä vielä, mutta me ollaan puhuttu tästä. Tästä ollaan puhuttu. Ianilla on nyt on kolmas uusi asiakas. Mutta se vähän jäi. Ei, mutta nyt järjestetään, kun Ian on aloittanut, niin sinne. Täällä on 12 bändiä, mutta loppujen lopuksi Ianilla on 26 bassoa oppilasta tämän jälkeen. Just olin sanomassa, että kuulostaa nyt tosi pahasti siltä, että mulle tulee 12 oppilasta tämän viikon. Niin, tai enemmän, joka bändistä paljon. Joo, mutta sä halusit tulla töihin meille, niin nyt sitten tehdään töitä. Joo, säädetään. Että saadaan vähän semmoista, kun sulla on niinku selkeästi semmoinen hyvä luontainen ja sulla on pitkät sormet ja se on bassossa tärkeä juttu kuitenkin, että yllättyy kun on pitkä soitin, mutta sulla on hyvä luontainen semmoinen lahja, niin siihen rakennetaan vähän systemaattisesti siihen päälle. Ja onko se käykö se Allu tunneilla? No, sitä nyt tultu käytä muutama kuukausi. Hyvä. Missä sä käyt? Tuolla on Pop Rock Jats. Okei. Kuka sua opettaa? Se oli se Matti. Matti. Okei. No niin hyvä. Hyvissä opeissa. Mut joo, eli nyt tää kun on kartoitettu, niin järjestetään tohon. Mä sanoisin vaikka, että mä ostin ton mun kitaran. Hänet ketä opettaa nyt autoa. Ai se on sieltä. Koska toi oli ihana värinen kitara. Mä muistan kun sitä porukalla ihaltiin. Toi on semmonen kameleontti väri. En oo nähnyt ennen. Erinomaista. Asiat vielä niinku rakenteisiin, niin tavallaan, vaikka mä sanoin, että Elli on mun suosikki ruupali, niin fillit perille, niihin keskittyy, siirtymiin, aksentteihin, niiden yhtäaikaisuuksiin, nämä on kaikki tämmöisiä pieniä. Mut just niinku jos sä oot nyt ollut yksissä treeneissä, niin ei mennä niinku ei hierota sen enempää. Mut näin niinku heittona, että nyt seuraavissa treeneissä tsekatkaa niitä systemaattisesti ja sit kun tuutte Panskulle treenaamaan, niin hihasta kiinni ja buukataan basso-opetusta ja vähän huutamishommia ja katsotaan siitä sitten eteenpäin. Onko teillä nyt jotain kysyttävää tai sanottavaa tai vastaanväitettävää tai julistettavaa?
Mä mietin hetken aikaa. Sekin on vaihtoehtoinen ratkaisu. Ei tule kyllä mitään mieleen. Siinä tapauksessa, arvoisa juhlakansa, Redfordi käsiä yhteen! Ei kuulu tälleen. Oh my god! Kyllä, please! Alex! Haluatko ottaa roolaa? Joo! Kyllä mä varmaan sen.